Kuulettehan kaikki sieltä. Terveisiä täältä opetushallituksesta Hakaniemestä. Täällä meillä on tämmöinen ryhmä, jossa käsitellään ympäristövastuullisuutta, jota pohjustettiin jo hyvin äskeisessä paneelikeskustelussa. Meitä on täällä opetushallituksesta niin minä, joka työskentelen EU-ohjelmien koordinaatiotiimissä vaikuttavuusasioiden kanssa ja sitten vedän myös meidän sisäistä vihreän toiminnan ryhmää, jossa mietitään, miten Erasmus Plus ja Euroopan solidaarisuusjoukot, niin joukkoja voitaisiin kehittää niin, että sekä meidän oma toiminta olisi mahdollisimman ympäristövastuullista ja myös niin, että voitaisiin tukea mahdollisimman hyvin hakijoita ja hanketoteuttajia. Mutta täällä kanssani on myös Saara Korhonen, joka on myös meidän vihreän toiminnan ryhmästä. Ja hän seuraa chattia ja myös vastaa mahdollisesti joihinkin kysymyksiin, että hän työskentelee korkeakoulutuksen kansainvälistymisen parissa. Ja sitten meillä on Oulusta Jussi Tomberg. Hän työskentelee siellä, meneeköhän tämä nyt oikein, kestävän tulevaisuuden kehittäjäopettajana. Ja hän on työskennellyt ympäristön vastuullisuuteen liittyvien aiheiden parissa jo, voi sanoa, vuosikymmeniä, eikö voi sanoa. Ja hän tuo sitten käytännön kokemuksia. Mutta olisin vielä varmistanut, että kyllähän kuulette ja onko teillä chattiruutu auki. Ilmeisesti ei ole mitään kommentteja sieltä, koska tarkoitus on, että sitä kautta voidaan käydä keskustelua. Hienoa, että kuuluu. Ja jos jatketaan esitystä. Niin, ennen kuin jatketaan vielä, niin meillä on myös mukana täällä live-piirtäjä Salla Lehtipuu. Jos te näette, niin tuolla hän niin kuin luo semmoista visuaalisia muistiinpanoja tästä keskustelusta, joka sitten esitetään tuolla salissa. Voisitko Saara vielä kertoa lyhyesti, miten saa tämän syntyvän piirroksen näkyviin isommalti, jos sitä haluaa katsoa? Joo, eli siitä Sallan kuvasta klikkaatte sitä 3 pistettä ja sieltä valitsette kiinnitä. Ja sitten kun klikkaa sitä Sallan kuvaa, niin sen tulee siihen niin kuin isolle näytölle. Ja sitä voi vaihtaa sitten, kun klikkaatte sitä esityksestä, niin se vaihtuu taas siihen isommaksi kuvaksi. Eli voitte silleen vaihdella näiden välillä. Joo, eli tämmöinen. Mutta mennään eteenpäin. Ja siis nyt puhutaan kestävästä kehityksestä. Ja nyt se aihe on päivittäin, voisi sanoa, lehdissä ja tuolla paneelikeskustelustakin aihetta käsiteltiin monesta näkökulmasta. Mutta nyt kun me mietitään näitä mahdollisuuksia, mitä niin kuin sekä Erasmus Plus-ohjelmalla että Euroopan solidaarisuusjoukoilla on tukea tätä kestävän kehityksen niin kuin edistämistä, niin on hyvä muistaa, että niin kuin EU-tasolla tätä Erasmus Plus-ohjelmaa pidetään niin kuin keskeisenä välineenä, jotta ilmastonmuutosta ja kestävää kehitystä että saadaan luotua tietoja, taitoja ja tarvittavia asenteita, jotka sitten edesauttaa kestävän kehityksen saavuttamista. Mutta ennen äskeisessä paneelikeskustelussa nousi esille myös, miten niin kuin taloudelliset, sosiaaliset ja ekologiset seikat liittyvät toisiinsa. Ja se on hyvä huomata, että vaikka me nyt puhutaan ympäristövastuullisuudesta, joka on yksi 4 Erasmus Plus-ohjelman painopisteestä ja yksi 5
Euroopan solidaarisuusjoukkojen painopisteistä, niin on hyvä huomata, että tämä on yksi tärkeä asia muiden joukossa, mutta tämä linkittyminen näihin muihin niin kuin, sfääreihin, voisiko sanoa näin, on niin kuin tosi tärkeää, jos halutaan saavuttaa kestävää kehitystä. Eli ei voida ajatella vain ekologisuutta tai vain taloutta tai vain sosiaalisia tai kulttuurisia asioita, koska silloin ei todennäköisesti päästä kovin pitkälle. Mutta että taustalla tässä on tämä Euroopan unionin vihreän kehityksen ohjelma, joka varmaan on osalle teistä hyvinkin tuttu. Se löytyy ihan lisätietoa tuolla nimellä. Ja sitten mä todella kerron lyhyesti ensin nämä perusasiat siitä, että millä keinoilla näillä ohjelmilla edistetään ympäristövastuullisuutta. Ja sitten todella kuullaan niitä käytännön kokemuksia, jonka jälkeen päästään keskustelemaan. Ja nyt jo voitte laittaa chattiin ajatuksianne. Niin yksi on se, että vähennetään hiilijalanjälkeä sekä näistä liikkuvuusjaksoissa että ylipäätään hankeorganisaation kohdalla. Mä näytän sitten jälkeenpäin, että mitä se voi tarkoittaa. Sitten on se, että kun Erasmus Plus-ohjelma on niin laaja hanke, jossa on mukana miljoonia ihmisiä, niin jos saadaan ihmiset, jotka on tässä toiminnassa mukana, niin miettimään vielä paremmin niitä erilaisia valintoja, joita tulee eteen, niin että niistä tehdään tietoisia valintoja ja tiedetään, mitä se merkitsee, niin jos saadaan tätä edistettyä, niin vaikutukset voi olla huimat. Ja sen takia tässä onkin ajatuksena, että kaikissa hankkeissa on tärkeää se, että lisätään tätä ympäristötietoisuutta ja sitoudutaan kestävään kehitykseen. Ja sitten kolmas keino on vielä se, että sitten erilaisten hankkeiden tai sitten liikkuvuusjaksojen se ihan pääteema voi olla ympäristökestävyys, joista on sitten joitakin esimerkkejä tuolla. Mutta todella tämä ykköskohta oli siis se hiilijalanjäljen pienentäminen. Tähän on monia mahdollisuuksia, mutta tässä on nyt kerrottu ihan muutama perusasia ja sitten jatkossa me tullaan järjestämään enemmän tilaisuuksia, joista näistä kerrotaan. Sen lisäksi me ollaan avattu sellaiset painopistesivut, joissa on myös vähän tarkemmin avattu, jos laitat sen linkin tuonne, mutta todella, että on tärkeää myös aina miettiä, että onko se fyysinen liikkuvuus tärkeää ja usein se on, mutta ei välttämättä aina. Että semmoinen hyvä yhdistelmä voi ehkä olla joskus kaikkein vaikuttavinta, jolloin voidaan vaikka virtuaalisesti ensin yhteistyökumppaneiden kanssa päästä jo tutuiksi ja päästä pidemmälle siinä suunnittelussa, jolloin sitten se varsinainen fyysinen liikkuvuusjakso on vaikuttavampi. Mutta tärkeintä on se, että on tietoinen siitä, mitä valitsee. Ja sitten vastaavasti, kun aikaisemmin järjestettiin miten sanoisin, tilaisuuksia, niin että mietitään, onko se webinaari vai koska olisi tarpeen järjestää sitten fyysinen tapaaminen. Ja sitten toinen asia on se, että kun matkustetaan, niin se pyritään tekemään mahdollisimman vähäpäästöisesti. Aina se ei ole mahdollista, mutta se, että mietitään, onko mahdollista matkustaa maata pitkin. Ja siihen on saatavilla lisätukea. Ja sitten myös, niin kuin äskenkin kuultiin, niin sit monet muutkin valinnat, mitä syödään, missä majoitutaan ja mitä tapahtumia järjestetään, niin niillä voidaan
itse asiassa vaikuttaa melko paljonkin, kun on kyse niin kuin massiivisesta toiminnasta. Ja sitten se, mikä oli se kakkoskohta, niin oli se, että ympäristötietoisuus niin kuin lisääntyy siitä, jos hankkeissa oikeasti kyseenalaistetaan niitä totuttuja toimintatapoja ja kokeillaan rohkeasti uudenlaisia. Esimerkiksi vaikka tuli mieleen Jussin kohdalla, että nykyisin sinulle taitaa olla itsestään selvää jo se, että matkustat Oulusta junalla Helsinkiin. Ja vaikka siinä menee ehkä tunti enemmän aikaa, niin sen voi niin kuin hyödyntää. Mutta tavallaan se, että niin kuin miettii, voisiko asiat tehdä eri lailla kuin on aikaisemmin tehty. Ja ajatuksena onkin, että ihan ohjelmaoppaissakin puhutaan, että toivotaan, että ihmisistä tulisi muutoksen tekijöitä. Ja sitten tavallaan, että se olisi mahdollista, niin kannattaa tutustua muiden kokemuksiin, oppaisiin ja tutkimuksiin ja keskustella vaihtoehdoista ja verkostoitua. Sitten oli vielä se kolmas, eli tämä, että jos pääteemana on ympäristökestävyys. Itse asiassa Markku Ollikainen äsken totesi hyvin, että vain taivas on rajana, kun mietitään näitä teemoja. Ja sitten kun halutaan, jos etsitään uusia innovaatioita, niin kannattaa niin kuin ajatella sieltä sen boksin ulkopuolelta. Mutta tähän on nyt listattu joitakin asioita, jotka esimerkiksi voisi ottaa teemaksi tämmöisessä hankkeessa, joka niin kuin keskittyy ympäristöteeman edistämiseen. Ei varmaankaan tarvitse lukea näitä, vaan ne näkyy tuosta. Ja sitten mennään Oulun esimerkkeihin. Joo, tervehdys kaikille. Eli mä oon tosiaankin Tomperin Jussi ja tuun Oulusta ja olen kestävän tulevaisuuden kehittäjä, opettaja, ihan kokopäivätoiminen sellainen 1.7. lukien. Ja on tosi silleen otettu, että pääsin kertomaan tänne tilaisuuteen kestävästä kansainvälisyydestä. Me ollaan oululaisten kanssa tehty vähän sellaista niin kuin uraauurtavaakin työtä, että me ollaan rakennettu tuommoinen kestävän kansainvälisyyden opas ja checklist, mitä sitten voi kouluissa esimerkiksi käyttää hyväkseen näistä. Mut lähinnä niin kuin tässä uppoudutaan niin kuin tällaisiin asioihin, että se oikeasti tulisi osaksi sitä toimintakulttuuria, eikä vaan vihertarraksi sen koulun kylkeen. Mä nostan tuosta edellisestä paneelikeskustelusta niin kuin muutaman hyvän kohdan, joka istuu tähän. Eli Kiilakosken Tomi puhui niin kuin ekososiaalista pettymyksestä. Tuo oli se sana, joka varmaan niin kuin jotenkin itsellekin ehkä käy kipeää, että jos nuoret tuntee tällaista niin kuin ekososiaalista pettymystä sen sivistyksen tekemisen ohella tai sen sijaan. Mut sitten niin kuin se iso kysymys, että miten me tehdään niin kuin oikeudenmukaisesti se ekologinen siirtymä, niin siinä on meillä niin kuin miettimistä tämän sukupolvien välisen kuilun niin kuin osalta. Ja sitten mitä toi Markku Ollikainen puhui tuosta kuntien tai yhteisöjen voimasta, että se tavallaan niin kuin se ehkä on tässä kanssa yksi sellainen avainsana sen niin kuin yksilön syyllistämisen tai sitten sen globaalin epätoivon sijaan, jos me etsitään sieltä yhteisöstä sitä voimaa. Ja mä otan tähän alkuun tämmöisen pienen case-esimerkin taidetestauksesta, joka oli aivan käsittämättömän hieno prokkis, mutta ja se, että noi 8-luokkalaiset törmäytettiin kulttuuriin niin kuin isolla volyymilla. Mut siinäkin olisi voinut varmaan noin niin kuin jälkeenpäin ajatellen niin miettiä niin kuin vaikka sitä liikkuvuutta, niin että se esimerkissä Oulussa oli noin 4000 8-luokkalaista ja 3 vuoden aikana, joten tuo taidetestausprojekti kesti, niin matkoja Helsinkiin kertyi 12 000. Eli Oulu ja Helsingin välein tällä laskukaavan mukaan niin tuli sitten niin kuin 24 000. Ja ne matkat tehtiin pääsääntöisesti lentäen. Ja tuosta Finnairin laskurin mukaan niin me tuotettiin sitten niin kuin ilmaan
noin 1,5 miljoonaa kiloa hiiltä. Jos mennään tuohon seuraavaan diaan, niin jos me oltaisiin tehty se junalla, niin edelleen olisi ollut se sama määrä ja ne samat teinit, mutta sitten me oltaisiin säästetty siinä melkein se 1,5 miljoonaa kiloa hiiltä. Eli tuossa varmaan se jotenkin se ilmastovaikutus olisi ollut ihan niin kuin suhteellisen isokin. Mutta sitten jos me jotenkin tämä elävästä elämästä nämä puheenvuorot siellä koulussa, eli siellä koulussa oli tämmöinen ilmastoahdistunut oppilas ja otti asian puheeksi, että miksei me mennä junalla, kun se yöjunassa on tosi kiva matkustaa ja voi jutella kavereiden kanssa ja suunnitella vaikka leirikoulua, ja sitten erityisesti se lentäminen oli hänen mielestään niin kuin tosi epäekologista ja väärin. Niin sitten se, että meillä opettajakunnassa sitten heräsi tämmöisiä, että kuka jaksaa mölyäviä teinejä yöjunassa, ja oikeasti ne teinit mölyää siellä yöjunassa. Se on totta, että siellä ei nuku kukaan, mutta miettii, että olisiko se sitten ollut jotenkin järjestettävissä silleen niin kuin vaunujärjestelyin tai muihin. Tai sitten toinen opettaja toteaa, että menee 1 päivä enemmän ja aika on niin kuin rahaa ja oppimistuloksia, ja sitten se, että meillä on annettu tämmöinen, että eikä nyt oteta tämä kiitollisena vastaan, ja siihen sitten vielä oppilastoveri toteaa, että pääset lentokoneella Helsinkiin ja päästään olemaan enemmän pitempään aikaa kampin niin kuin ostoskeskuksessa. Tällaista keskustelua heräsi siellä koulussa ja luokkatilanteissa. No mitä jos tätä ajatusta sitten vähän niin kuin jalostetaan pitemmälle, niin voisiko tämmöisestä rakentaa jonkunnäköisen oppimistilanteen? Voitaisiko me laskea niin kuin ennen kuin vaikka lähdetään? Ja erityisesti niin kuin mitä tuossa äskeisessä paneelissa puhuttiin, että jotenkin ei lakaista noita asioita, jotka siinä nousee maton alle, vaan hävitetään siinä kaikki ne mystiikka ja uskomukset ja keskustellaan niin kuin rohkeasti tämmöisestäkin aiheesta. Listataan plussia ja miinuksia ja sitten sovitaan yhteiset pelisäännöt. Ja sitten oli tarkoitus puhua myöskin ihan kestävyysteemoista näistä Erasmus-hankkeissa ja siitä yhtenä esimerkkinä Hönttämäen koulu Oulussa. Ne oli rakentanut tämmöisen niin kuin kestävyyskasvatuksen tiekartan. Ja jos otat tuon seuraavan dian, niin he olivat sitten ottaneet nämä Agenda 2030 tavoitteet siihen mukaan, ja sitten he olivat ne ryhmitelleet niin kuin eri teemojen mukaisesti, että mikä tavoite kuuluu mihinkin. Ja jos otat seuraavan dian, niin sitten he myös antoivat esimerkkejä, miten nämä Agenda 2030 teemat toteutettiin sitten niin kuin erilaisissa oppiaineissa. Eli ihan tuli tämmöistä niin kuin valinnaisainekurssia, jossa nämä teemat sitten niin kuin huomioitiin. Sitten toinen esimerkki tulee tuommoisesta Suomi, Islanti, Espanja, Iso-Britannia Erasmus ohjelmasta tai projektista, jossa me keskityttiin tämmöiseen ulkona oppimiseen ja sen ulkona oppimisen eri muotoihin. Ja tuotiin siihen myös tämmöinen taidekasvatus lähelle ja tämmöinen niin kuin yhteisöllisyys ja osallisuus. Ja tuossa on vähän niin kuin muutama kuva ja muutama sitten niin kuin posteri siitä, että miten näitä teemoja sitten oltiin siinä toteutettu. Mutta sitten mitä me ollaan saatu sitten niin kuin näistä hankkeista matkaeväänä, niin nykyään mä väittäisin, että nuo kestävyysteemat on meillä jo automaattisesti mukana. Ja sitten me suunnitellaan, osallistetaan ja mietitään esimerkiksi tuota kompensointimahdollisuutta. Eli tapahtuisiko se kompensointi sitten jotenkin niin, että siellä matkakohteissa me huomioidaan siellä se liikkuminen ja siellä esimerkiksi, että voiko se olla pyöräilyä, voiko se olla puun istutusta, jotakin muuta, mikä tukee näitä kestävyysteemoja. Ja sitten tuossa matkustamisessa me voidaan myöskin niin kuin tutkia ihan oikeasti tuota meidän aikakäsitystä, joka on nykyään aika hektinen. Sitten tuossa ihan loppupuolella niin vois miettiä, että miten nuo kestävyyden eri ulottuvuudet näkyvät. Eli me puhuttiin tuossa alussa, Aneta puhui noista kestävän kehityksen eri ulottuvuuksista, niin noita voisi silleen niin kuin ihan kirjata ylös, että miten ne sitten niin kuin saataisiin näissä hankkeissa näkymään. Eli jos mä otan tuosta toi sosiaalisen niin kuin kestävyyden
jota me mietittiin varmaan tuossa ehkä kaikista eniten, eli siis ihan erityisryhmien roolitusta ja huomioimista ja sitten, niin kuin, että miten ne esimerkiksi oppilaat voisi olla oppaina ja silleen niin kuin isossa roolissa. Ja ihan viimeisenä tuossa oli kirjoitettu tuo kiittäminen, mikä meillä monesti tässä yhteydessä jää tekemättä, eli tavallaan muistetaan niitä osallistuvia lapsia ja nuoria kiittää siitä heidän niin kuin työpanoksestaan näissä hankkeissa. Sitten nyt meillä on aikaa noin 10 minuuttia keskustelulle, mutta Saara laittaa tuonne chattiin tuommoisen linkin, johon voitte käydä kirjaamassa, että mistä aihealueista erityisesti kaipaatte tietoa tai tukea, jotta voitte edistää ympäristövastuullisuutta omassa toiminnassanne. Ja katsotaan nyt, ehditäänkö me sitten käymään niitä läpi, että riippuu vähän, että kuinka paljon on kysymyksiä teille noussut. Onko siellä Saara? Niin? Joo, täällä ei näytä vielä chatissa olevan kysymyksiä, mutta kannustaisin kyllä varsinkin Jussilta nyt kysymään, kun on mahdollisuus tästä aiheesta. Haluaako nyt, kun tässä on aikaa, niin jos joku haluaa avata mikrofonin, niin sekin on mahdollista ja esittää ihan livenä tässä oman kommenttinsa. Ihan niin, minkälaisia ajatuksia tämä herätti? No jos, mulla ainakin tuli mieleen semmoinen... Täällä nousi. Hyvä, no niin, joo. Hyvä, Irmeli. Joo, hei. Oli tosi mielenkiintoista kuulla ja sitten nähdä varsinkin toi, mitä sä toit esille siinä, mitä hankesuunnittelussa voisi ottaa esiin. Ja mehän ollaan tästä paljon puhuttu. Mä oon täällä kansallisessa toimistossa, HPH:ssa töissä, ja ajatellaan, että miten me voitaisiin tukea myöskin hankkeita, että tehdä koulutuksia ihan niille hankesuunnittelijoille ja muuta. Niin onko sinulla ja teillä niin organisaatioissa tämmöistä, mitä olette tehnyt kansainvälisessä toiminnassa, ihan sieltä suunnittelusta lähtien jonkunnäköinen sykli? Olisi kiva kuulla lisää. Jos osoitit kysymyksen minulle, niin meillä siis on organisaatiossa annetaan tämmöistä niin kuin hankkeiden tekemisen valmennusta. Ja siihen pidetään ihan niin kuin koulutuksia noin niin kuin Oulun sivistys- ja kulttuuripalvelujen tasolla. Mutta sitten me ollaan nyt vasta niin kuin lanseerattu tämän niin kuin kestävän kansainvälisyyden checklist ja opas. Eli nämä on nyt, tätä ollaan ajamassa sisään myös näissä niin kuin uusissa koulutuksissa ja myös niin kuin silleen OPH-tasolla ollaan muutamia koulutuksia pidetty tämän kestävän kansainvälisyyden niin kuin teemojen osalta. Mutta me voitaisiin saada siis vientituote tästä teidän kanssa. Ehdottomasti kyllä, joo. Sitten tuli oikeasti hyvä. No niin. Voisitko sä, Jussi, vielä kertoa, että miten te lähditte liikkeelle silloin, kun teillä ei vielä ollut osaamista niin paljon kuin tällä hetkellä? Itse asiassa tämä idea tästä niin kuin vastuullisen liikkumisen checklististä, tämä on lähtenyt niin kuin lukiolaisilta. Ja sieltä, että he olivat jotenkin silleen huolissaan siitä, että me reissataan paljon ja me ei tehdä niin kuin jotenkin mitään sen asian kompensoimiseksi. Mutta käsittääkseni minusta niin Vaasan Lyseossa ne oli vetänyt se sillä lailla vielä pitemmälle tuon, että ne oli niin kuin sitoutunut tietyksi ajaksi esimerkiksi syömään kasvisruokaa, että ne pystyy tekemään tämän liikkuvuuden. Eli siellä oli ihan tämmöisiä niin kuin opiskelijoista itsestään lähteviä niin kuin tosi hyviä ideoita. Ja lisäksi se vielä niin kuin jotenkin vaikutti siihen koulun niin kuin ruokailutottumuksiin ja siihen omaan ja tutki myös niin kuin sitä puolta siinä. Niin se poikii niin kuin lukuisia hyviä asioita. Joo. Onko
tullut vastauksia siihen Mentimeter-kyselyyn? Joo, siellä on lähinnä niin kuin matkustamisesta kaivataan tietoja tällaisia hiilijalanjälkilaskureita. Joo. Ihan ymmärrettävästi se matkustus kiinnostaa. Joo. Siellä tämän session alkupuolella niin Saara laittoi linkin Opetushallituksen sivuille, missä on, niin kuin kerrotaan tästä ympäristövastuullisuusasiasta enemmän. Ja siellä on linkkejä myös niin kuin erilaisiin mittareihin, joilla voi laskea. Että käykää ihmeessä tutustumassa niihin. Janne. Joo, hei, Janne Loikkanen. Mä oon Turun yliopistossa kansainvälisen liikkuvuuden päällikkönä ja ihan oikeastaan tämä oli hirveän mielenkiintoista, mitä esititte, mutta ihan semmoisena kommenttina, että mitä me ollaan täällä mietitty, liittyy tuohon matkustamiseen nimenomaan, että musta semmoinen yksi tärkeä asia, mitä me tarvitaan siihen, että kun me tietysti liikutetaan ihmisiä ja opiskelijoita, niin siihen vastuulliseen, ympäristövastuulliseen liikkumiseen liittyen, koska tietysti Suomesta lähdetään, joka on sitten Eurooppaankin suuntautuen, niin tietenkin vähän kauempana kuin Keski-Euroopasta liikkuminen, mutta mä henkilökohtaisesti kyllä uskon, että on hyvinkin mahdollista lisätä paljonkin tätä esimerkiksi junalla matkustamista Eurooppaan. Ja tärkeä asia siinä nyt niin kuin ainakin alkuun on raha. Eli jos me ajatellaan, että opiskelijat valitsevat sitten sen ympäristövastuullisen liikkumismuodon, niin siinä tietysti monen opiskelijan budjetissa sen on oltava myöskin niin kuin semmoinen, että se kestää. Ja tämä on mielestäni hyvinkin mahdollista, ja nythän meillä tietysti Erasmus-ohjelmassa on rahallista tukea sille, mutta että me mietitään tällä hetkellä, että millä tavalla me voidaan niin kuin lisää vielä tukea sitä, että me saataisiin ihmisiä lähtemään muulla kuin lentäen, Euroopan sisällä erityisesti tietenkin. Ja niin kuin tietysti monet meidänkin opiskelijoista on hyvinkin tietoisia asioista ja ottavat selvää ja tämmöiset asiat, mitä tässäkin on tullut eteen, niin näitä on hyvä tuoda esille niillekin, jotka eivät ota siitä niin paljon selvää, mutta joka tapauksessa niin kuin mun mielestä meidän täytyy ainakin muistaa se, että jos me pikkusen pystytään sitä rahallisesti tukemaan, niin mä uskon, että siinä on hirveästi mahdollisuuksia, että lentäminen esimerkiksi vähenee ja muu matkustaminen sitten lisääntyy ympäristövastuullisen teeman mukaisesti. Tämmöinen kommentti vaan tähän. Joo, ja sitä varmaan jatkossa helpottaa myös se, että ollaan näitä nopeita junayhteyksiä lisäämässä vaikka Tukholmasta Keski-Eurooppaan ja tulee myös päästöttömämpiä laivoja, jos halutaan lähteä Suomesta Ruotsiin. Mutta että me niin kun, tarkoitus on niin kun nostaa näitä asioita vielä enemmän sitten jatkossa esille ja todella ajatuksia löytyy sieltä, mutta hei, kello taitaa kohta olla jo. Siellä on vielä käsi pystyssä. Siellä on vielä, no niin. Siposen Heli oli. No niin, otetaan vielä yksi puheenvuoro. Joo. Ihan tuli tuossa, kun puhuitte, että nopeita junayhteyksiä rakennetaan Tukholmasta eteenpäin ja näin, niin tässä myös Suomessa ollaan hyvin eriarvoisessa asemassa, että täällä pääkaupunkiseudun niin kun opiskelijat kyllä pääsee helposti lähtemään, mutta että mainitsit tuossa yöjunat esimerkiksi Oulun kohdalla, niin näitähän ei ole edes joka puolelta Suomea yhteyksiä yöjunilla. Että niin kun ihan tähän kotimaassakin tarvitaan panostuksia, että niin kun sen pystyy sen koko matkan tekemään. Joo, kyllä näin on, että ei ole kyse vain yksilöiden valinnoista, vaan on sitten myös järjestelmät, jotka joko mahdollistaa tai ei mahdollista. Ja todella, että näissä ohjelmissa pyritään nimenomaan niin kuin kannustamaan mahdollisuuksien rajoissa ja miettimään niitä vaihtoehtoja. Mutta hei, nyt taitaa kello olla jo 10 vaille, niin siirrytään sinne isoon studioon, jos näin voi sanoa. Niin siellä on sitten lyhyt yhteenveto vielä tästäkin sessiosta. Kiitos teille kaikille, jotka tulitte mukaan